Tervetuloa Toikalle. Toika on 128-vuotias perheyritys jo 5. sukupolvessa. Me ollaan erikoistuttu kudonnan, kehruun ja tuftauksen tarvikkeisiin, mutta lisäksi löydät meidän myymälästä Akasta paljon muitakin käsityötarvikkeita. Tänään mä näytän teille, miten meidän uusin blending board toimii ja mihin sitä käytetään. Tässä on Toikan uusi blending board, eli sekoitusalusta, joka on suunniteltu yhteistyössä kehrääjien kanssa. Heidän suurin toiveensa oli, että blending board pysyisi hyvin pöydällä paikallaan, ja siihen me on pyritty vastaamaan sillä, että tämä on yli 2 kertaa painavempi kuin yleensä markkinoilla olevat blending boardit on. Syy tähän on se, että tämä on tehty suomalaisesta koivusta käsityönä täällä meillä Akassa, ja tästä on tehty oikeasti jykevä. Nyt mä näytän, kuinka tämä kasataan helposti. Tätä voi pitää toki suoraan tässä pöydällä vaakatasossa, mutta mä itse tykkään, että siellä on helpompi tehdä, kun se on pienessä kulmassa. Täällä on 3 eri vaihtoehtoa, missä kulmassa sitä voi käyttää. Ja mukana tulee 1 ruuvi, jolla kiinnitetään alusta paikalleen. Tässä kohtaa täytyy varoa, ettei piikkimattoa paina liian kovasti pöytää vasten, jotta se ei vaurioidu. Mä pidän toisella kädellä vähän täältä kiinni, jotta matto ei mene pahaksi, ja pyöritän ruuvin varovasti paikalleen. Näin. Ja sitten käännetään pöydälle. Elikkä tämmönen jämerä blending board on Toikan uusi sekoitusalusta. Mulla on tässä pussissa Japanin pystykoiran karvaa. Eli mä haluan tehdä nyt lankaa, johon mä sekoitan koiran karvaa. Sitten mulla on täällä erivärisiä villoja. Mä käännän niin ympäri, niin näette. Jos mä haluan, että toi koiran karva erottuu siitä kivasti, niin silloin mä en valitse valkoista villaa, koska koiran karva on tällä kertaa valkoista, vaan jotakin muuta. Ja nyt mä ajattelin tehdä tämmöisen sinisävyisen sekoituksen, josta erottuu toi koiran karva valkoisena kivasti. Lähdetään tekemään sekoitusta, ja tätä sekoitettua villaa voi sitten käyttää joko kehräämiseen tai huovuttamiseen. Ennen kuin lähdetään tekemään meidän villaseosta, niin mä näytän vähän millaisia työvälineitä mulla tässä on. Mukana tulee siis pieni harja, jolla kammataan villa tai karva tänne sekoitusalustaan. Sitten mukana tulee nämä irrotuskepit, jolla irrotetaan villa tuosta, jos halutaan semmoisia rolatseja, eli tämmöisiä suomeksi pötkylöitä, joista on sitten helppo kehrätä. Tai sitten irrotukseen voidaan käyttää myös tämmöistä ditstickiä. Tässä on esimerkiksi S-boardin malli. Tällä saadaan vedettyä sitten eri paksusta tämmöistä vähän valmistopsityylistä villaseosta, josta sitten on helppo lähteä kehräämään myöskin. Tällä kertaa mä haluan tosiaan, että tämä valkoinen koirankarva erottuisi valmiissa langassa. Ja sen takia mä ajattelin käyttää näitä sinisävyisiä lankoja tällä kertaa. Mä luulen, että mä lähden tällä vaalean sinisellä liikkeelle, koska tätä on eniten. Eli mä teen ensin tähän semmoisen pohjan, jonka päälle sitten laitan valkoista koirankarvaa. Ja sitten jatkossa ehkä pikkusen näitä muitakin sinisiä tuomaan sinne vähän erilaista ilmettä. Mutta lähdetään liikkeelle sillä, että irrotetaan tästä vetämällä pieni pätkä. Ja tähän sekoitusalustaan laittamiseen on monta eri tyyliä. Toiset tykkää käyttää tätä harjaa, pitämään tätä paikallaan, venytetään kuitua ja painetaan aina tuonne seuraavaan kohtaan alas. Tähän tyyliin. Ja sitten harjataan, niin menee tuo karva tuonne alas. Näin. Toinen tyyli, mitä tähän voi käyttää, näytän senkin tähän heti alkuun, on tämmöinen, että kädellä pidetään kiinni ja varovasti vedetään täältä pikkuhiljaa tätä kuitua. Ja sitten kun on saatu vedettyä, niin sitten harjalla painetaan se tonne alas. Makukysymyksiä, kumpaa tykkää käyttää. Ja varmasti on monta muutakin tyyliä, mutta näitä kannattaa kokeilla, mikä tuntuu itselle sopivalta.
Eli mä teen nyt tämän ensimmäisessä vaiheessa tämän koko maton tällä vaaleansinisellä niin, että tuolta pohjalta ei enää paista tuo punainen lainkaan. Nyt aletaan olla valmiina tämän alaosan kanssa. Vielä mä näitä pienimpiä, mistä vähän kuultaa punainen läpitte, paikkailen. Ja sitten näytän, kuinka toi alareuna kannattaa viimeistellä tässä kohtaa tai aina aika ajoin, vähintään joka kerroksen välissä. Eli täällä alareunassa on aika paljon ylimääräistä ja tämähän ei sekoitu mihinkään, jos me jätetään tänne nämä hännät. Sen vuoksi mä lähden täältä ottamaan, painan harjalla vastaan ja vedän aina tuppo kerrallaan ja laitan sen tänne laudalle johonkin muuhun kohtaan. Eli tälläkin pystyy vielä paikkaamaan näitä kohtia, joista ei ole vielä niin paljon villaa mennyt. Ja käydään tämä koko alareuna läpi samaan tyyliin. Tätä blendausta sanotaan, että tämä on myös vähän niin kuin villalla maalaamista ja sen itse kyllä allekirjoitan. Eli tässä on niin paljon erilaisia mahdollisuuksia, että vaan mielikuvitus on rajana, mitä kaikkea tällä pystyy tekemään. Tämä on niin sanottu voileipätekniikka, eli me tehdään yksi kerros tänne alle toista villaa, sitten seuraavaksi laitetaan koirankarvaa ja sitten laitetaan taas villaa päälle. Tai sitten voi tehdä esimerkiksi värejä sekoittain niin, että tänne laitaan yhtä väriä, seuraavaa väriä ja toistaa joko kahta väriä tai laittaa useampaa eri väriä rinnakkain, jolloin sitten langasta tulee semmoinen raitamainen lanka. Näin. Nyt alkaa alareuna olemaan pikkuhiljaa valmis. Vielä ehkä tuosta pikkusen nappaan noita ylimääräisiä kuituja tonne ylös. Eli se helpottaa sitten sitä loppuvaihetta ja kuidut sekoittuu paremmin, mitä huolellisemmin me siistitään tämä alareuna aina tässä välissä. Noin. Sen jälkeen mä kampaan nämä kaikki villat tänne oikein huolella. Näin. Ja sitten aloitetaan tämä koirankarvan käsittely. Eli täällä saattaa joukossa olla vähän huonompaakin karvaa, niin niitä tarvittaessa otetaan pois. Sen kummemmin tätä ei tarvitse etukäteen käsitellä, eli ei tarvitse karstata, vaan voidaan suoraan käyttää tätä blending boardia ja tämä karstaantuu ikään kuin tässä samalla. Eli tänne sitten pikkuhiljaa samaan tyyliin kuin toi äskeinen. Ihan yhtä nätisti tämä ei mene, kun tämä ei ole tehdaskäsiteltyä topsia niin kuin tuo äskeinen. Sinne tulee vähän tommoseita könttejä, jotka sitten harjaamalla tasoittuu. Ja mun mielestä ne saa jäädäkin sinne ne köntit. Eli ne sitten siinä kehrätessä tulee semmoiseksi vähän niin kuin paakuiksi sinne, mutta ne on aika kivan näköisiä. Ja mä itse olen sitä mieltä, että kehrätty lanka ei tarvitse olla niin tasasta ja kaupan langan näköistä, koska minkä takia muuten me kehrättäisiin. Kaupan lankaa me voidaan ostaa kaupasta. Mutta nyt käydään siis tämä alusta yhtä lailla läpitte ja lisätään tätä koirankarvaa. Tässä on sitten makukysymyksiä, jos haluaa mahdollisimman paljon koirankarvaa, niin sitten me peitettäisiin tämä koko sininen osuus tällä valkoisella. Tai sitten jos haluaa vain pikkusen, niin sitten laittaa vähemmän. Eli makukysymyksiä, kuinka haluaa toimia. Mutta mä jatkan tämän koirankarvan laittamista ja katsotaan kohta seuraava vaihe sitten yhdessä. Vielä viimeisiä koirankarvoja tässä tähän laitan. Aika valmista rupeaa olemaan. Mutta semmoinen unohtui tuossa äsken sanoa, että tämä koirankarva, mitä tähän käytetään, niin tämä pitäisi olla harjattua tai kammattua tai lattialle tippunutta, eli ei leikattua. Leikattua koirankarvaa jos käyttää, niin ne päät tulee niin teräviksi, että se ei oikein kehrätessä tahdo toimia. Mutta mä päädyin nyt, että mä laitoin tänne aika paljon tätä valkoista. Voisi laittaa vielä enemmänkin, mutta mä luulen, että tämän nipun, mikä mulla on tässä kädessä, niin vielä tänne harjailen. Tätä ei tosiaan tarvitse mitenkään käännellä, että menisi oikein päin ne villat tai
karvat tänne, vaan tää tässä kampautuu ikään kuin karstautuu tänne maton joukkoon samalla tehdessä. Lampaanvillaa kun käyttää tuommoista valmistopsia, niin sitä on hyvä aina pikkusen vetää, jolloin se ei mene niin paksuna kerroksena sinne. Mutta tämä koirankarva on sen verran lyhyttä, että jos tätä kauheasti vaan vetelee, niin sinne ei jää juuri ollenkaan. Eli sen takia aika lailla tällä painaen vaan laitan sitä tänne. Taas siistin alareunan tässä kohtaa, eli se on tärkeä muistaa. Jos meillä jää sinne kovasti pelkkää koirankarvaa, niin se on sitten vaikeampaa kehrätä se villa. Ja sen takia varsinkin aloittelijalle niin on helpompi, kun siinä on sitä lampaanvillaa joukossa. Noin. Sitten tässä kohtaa taas saadaan ruveta maalaamaan. Eli voidaan miettiä, että mitä me tähän sitten halutaan laittaa. Mä luulen, että mä käytän tätä samaa vaaleansinistä, mitä mulla äsken tuossa oli. Ja teen tällä tämmöisen peruskerroksen. Ja sitten mä laitan siihen päälle vielä noita vähän muita sinisen sävyjä. Eli tästä vähän lisäilen tuohon koirankarvan päälle ensin tätä vaaleansinistä. Ja semmoinen muistisääntö on aika hyvä, että semmoinen puoleen väliin piikkejä kun on päästy, niin siinä kohtaa on hyvä ruveta miettimään sitä irrotusta tästä laudasta. Eli ei kannata ihan täyteen tehdä, mutta ei kannata myöskään olla liian vajaa, koska silloin niistä rolaatseista eli pötkylöistä ei tule niin napakoita ja hyviä. Nyt alkaa olla taas vaaleansininen kerros aika hyvä. Muistetaan siistiä taas alareunat. Ja semmoinen, minkä tuossa aikaisemmin unohdin sanoa, niin myös nämä sivureunat on hyvä katsoa, että täältä ei mene ylitte. Eli jos täältä menee ylitte, niin niitäkin voi varovasti täältä nyppiä ja laittaa tänne blending boardin keskelle. Mutta tosiaan tätä tekniikkaa, että laitetaan yksi kerros toista, toinen kerros toista. Nyt voisi laittaa halutessaan taas yhden kerroksen koirankarvaa, mutta mä luulen, että mulle riittää tällä kertaa toi vähän vähäisempi koirankarva ja laitan tähän joukkoon nyt noita muita sinisiä. Tuolta vähän kuultaa vielä valkoinen läpi, niin lisätään sinne vielä vähän vaaleansinistä villaa ennen kuin siirrytään noihin toisiin villoihin. Ja tällä harjalla tässä vetävaiheessa niin ikään kuin lukitaan tämä kuitu tänne blending boardiin. Eli kun mä painan harjalla, ei liian voimakkaasti, jotta piikit ei painu kasaan, mutta melko napakasti kuitenkin, niin se pitää ikään kuin ton kuidun paikallaan ja tämä villa pääsee venymään ja menemään tuonne väleihin kivasti. Tämä venytys tekee myös siihen villaan kiiltoa, eli siitä tulee kaunis seos sitten kun me se tästä irrotetaan. Ihan vähän laitan vielä tätä vaaleansinistä tänne joukkoon. Tämä blending boardin käyttö on myös hyvä tapa käyttää kaikki ylimääräiset pienet villanpalat, pätkät, mitä on jäänyt jäljelle, koska tässä mikään määrä ei ole liian pieni, kun voit aina sekoittaa sen toiseen villaan. Nyt mä laitan vähän tänne tämmöistä kirkkaamman sinistä. Eli taas voi valita, että haluaako paljon vai vähän. Mä teen nyt tämmöistä vähän niin kuin raitaa, aika vähän tätä kirkasta sinistä. Ajattelin laittaa, että en hirveitä määriä. Se on aika hallitseva ja haluan pitää kuitenkin tämän langan tämmöinen vähän neutraalimpana, mutta tuo kivaa ilmettä kuitenkin. Samoin tänne yläreunaan ei kannata kauheasti villaa jättää, että aika sillä tavalla pyritään pysymään tässä laudan puitteissa. Noin. Sitten kun mä oon saanut nuo tuonne, niin sitten mä harjaan varovasti taasen tänne blending boardin sisään. Tässä kohtaa voitaisiin kurkata, miltä tämä täältä sivulta näyttää. Eli tuolla rupeaa olemaan ihan kivasti jo villaa, mutta voidaan sinne vielä vähän lisäilläkin. Laitetaanpa sitten tämmöistä vähän vaaleansinistä kuitua, missä on vähän kiiltoa.
Tämä on vähän liukkaampaa, jolloin se ei niin herkästi sieltä ehkä jää kiinni, mutta pikkusen saadaan sinne kiiltoon mukaan joukkoon joka tapauksessa. Ja sitten kannattaa kokeilla eri kuiduilla, mikä tekniikka toimii toisella ja mikä toisella. Kokeillaanpa taas tätä tekniikkaa, olisiko tämä tämän kanssa näppärämpi. Ja joskus voi olla helpompi, että harjaa täältä alhaalta ylöspäin hyvin pienissä pätkissä, mutta tämä on niin liukasta kuitua, että se tahtoo mennä herkästi tonne sitten mutkalle. Noin, ja vielä vähän laitetaan tännekin. Sitten mä jatkan tässä villalla maalaamista. Laittelen vähän eri värejä. Katsotaan kohta, miltä se näyttää. Nyt alkaisi olla villaa siellä sillä tavalla, miten mä nyt itse halusin laittaa. Eli mä luulen, että mä en tässä kohtaa enempää laita sinne näitä värillisiä villoja, enkä enää vaaleansinistäkään, vaan tässä kohtaa aletaan irrottelemaan tätä, jotta näette tämän lopputuloksen. Tämä tosiaan alkaa olla tuolla noin puolessa välissä piikkejä, pikkusen ehkä vajaa, voisi ehkä hitusen vielä laittaa, mutta jotta saadaan videon kesto pidettyä maltillisena, niin lähdetään irrottelemaan tätä. Hyvä on harjata kaikki villat tonne kunnolla syvälle vielä tässä kohtaa, jos siellä on jotakin vielä vähän kampaamatta kunnolla, niin menee kunnolla piikkien myötäisesti karvat ja se irrottaminen on helpompaa. Siitä on hyvä tarkistaa, että kaikki reunat on suhteellisen siistejä ja tarvittaessa ottaa täältä ala- ja ylä- ja sivureunoista vielä kuituja tänne blending boardin keskelle päin, jolloin se irrottaminen sujuu näppärästi ja kaikki kuidut sekoittuu kunnolla toisiinsa. Nyt mä näytän pari eri tapaa, miten tätä lähdetään irrottamaan. Eli ensimmäinen tapa on noilla irrotuskepeillä. Eli täältä harjalla irrotan pikkusen varovasti sillä, että se ei tuolta ylhäältä lähtisi irtoamaan, vaan ihan tämä alareuna irtoisi sen verran, että me saadaan tonne vähän keppiä alle. Ja tarkoitus on saada villa irtoamaan niin sanotusti pohjaa myöden. Eli kun me ollaan tää saatu irrotettua, niin blending boardissa ei ole enää tämän villakuidun jäämiä, vaan kaikki on lähtenyt pois. Laitetaan toinen keppi alle, toinen päälle, puristetaan napakasti yhteen ja pikkusen alaspäin venyttämällä lähdetään sitä irrottamaan. Mä itse tykkään tehdä niin, että joko sormilla painaa täältä tätä blending boardia vasten, tai sitten laittaa sen pöydän reunaan ja lantiolla painaa tässä alussa, kun sitä tarvii vähän venytellä, niin vasten. Tuolta ei lähtenytkään vielä toi kaikki karva tulemaan, niin autetaan vähän käsillä. Ja sitten jatketaan hommaa. Näin. Ja tärkeää on, että sitä tosiaan tässä matkan varrella samalla saa venytettyä, kun sitä lähtee rullaamaan, jolloin siihen tulee kaunis kiilto ja se tulee niin kuin ohkaisena monta kerrosta sekoittuu. Tulee tiivis, kaunis rollage, eli pötkylä tästä. Noin. Mulla oli sen verran vähemmän tässä nyt villaa, että mä teen tästä nyt 2 pötkylää, tai oikeastaan 1 pötkylää ja näytän sitten tuolla ditstickillä lopun. Mutta jos tää olisi siihen puoleen väliin asti, niin yleensä teen 3 pötkylää tästä. Noin, nyt mä lähden sitä pikkuhiljaa täältä irrottamaan. Eli venytän ja näin. Tässä mulla on nyt kaunis roulage
näillä irrotuskepeillä ja niin kuin huomaa, niin ne on aika napakasti yhdessä. Mä näytän keinon, millä saat nämä irti, eli laitat toisen pöydää vasten ja sitten painetaan toista alaspäin, niin se lähtee sieltä nätisti irtoamaan. Näin. Ja tää on hyvin tanakka, kun me ollaan sitä venytetty ja tästä saadaan sitten tehtyä tämmönen kaunis rollaats, mistä sitten on helppo lähteä kehräämään. Laitetaanpa se syrjään ja sitten mä näytän, miten toi ditstikki toimii. Nyt mulla on tässä tosiaan ditstikki ja toikan hengetön. Tätä on hyvä apuväline pujottaessa tätä villaa ditstikkiä. Tässä on 3 eri kokoista reikää, eli me voidaan niistä valita se reikä, mikä tuntuu meistä parhaimmalta, että halutaanko me paksumpaa topsia, ohuempaa topsia. Mä haluan tällä kertaa ehkä pikkusen paksumpaa, niin laitan sen tuohon suurimpaan reikään ja vedän sen jälkeen tämän villan varovasti täältä läpi. Ja tämän jälkeen mä rupean täältä pikkuhiljaa vetämään tämmöistä valmis topsia ikään kuin läpi ja etenen ikään kuin vähän niin kuin tällä tavalla vaakasuuntaisesti, eli siirrän pikkusen sitä ditstikkiä koko ajan tuonne oikealle päin tässä tapauksessa ja samalla mä katon, että täältä lähtee tämä koko karva pohjaa myöten irtoamaan ja tarvittaessa autan vähän harjalla ja nuo ylimääräiset villat, niin ne voi sitten laittaa sinne langan alku- tai loppupäähän ja hyötykäyttää nekin sitten lopuksi. Mutta tähän tyyliin mä jään tekemään tästä ditstikillä tämmöistä valmis topsia, mitä sitten on helppo kehrätä. Ja katsotaan hetken päästä, miten näistä saa sitten kehrättyä lankaa ja minkälaista niistä syntyy. Nyt on saatu kaikki kuidut sekoitettua ja meillä on kivasti pilkistää tuolta toi koirankarva. Kohta nähdään, miltä se näyttää valmiina lankana. Mä käytän tänään kehräämiseen Ashfordin sähkörukkia, mikä on helppo myös aloittelijalle, koska tässä ei tarvitse jaloilla tehdä mitään, vaan pelkästään käsillä. Pujotan aloituslangan täältä aloituslenksujen läpitte. Ja kehrätä voisi tosiaan myöskin esimerkiksi värttinällä, mikä on semmoinen pienemmän budjetin kehruuväline ja sillä on hyvä aloittaa kehräämistä, jos haluaa kokeilla, että onko se itsensä varten. Kehrääminen rukilla on huomattavasti nopeampaa, eli jos vaan on mahdollisuus, niin kannattaa kyllä kokeilla myös rukkia. Täällä meillä on kierrossuunta, saadaan valittua tekeekö Z vai S kierteistä ja sitten on kierrosnopeuden säädin, eli kuinka nopeasti tuo rukki pyörii. Virta laitetaan päälle napista ja säädetäänpä se nyt ihan hitaalle, niin näette mitenkä homma toimii. Eli aloituslenksuun teen tuosta, laitetaan pikkusen nopeammalle. Aloituslenksuun laitan kuidun. Ja kun se rupeaa pyörittämään sitä, niin se sitoutuu tuohon pikkuhiljaa. Ja täältä huomaa, että nämä koirankarvat on aika lyhyttä kuitua, jolloin ne sieltä pikkusen ei välttämättä kaikki ihan sitoudu, mutta osa edes saadaan sinne jäämään ja tulee kiva ilme tähän lankaan. Eli täältä pikkuhiljaa venytellään kuitua ja meitä voidaan määritellä se, että kuinka paksua lankaa me halutaan. Jos me halutaan paksumpaa, niin sitten vaan ei venytetä niin paljon. Tämä on yksisäikeinen ja sitten tähän tulee toinen säie kaveriksi, jotenka siitä tulee noin tuplasti tätä paksumpaa, mitä me tästä kuituja venytellään. Ja tosiaan nyt aloitin tästä ditstikillä otetusta linnunpesästä tekemisen ja kohta nähdään sitten myöskin, että onko ero sillä, että ulkonäöllisesti, että ollaanko me otettu tällä ditstikillä vai tehty noita rollaatseja eli pötkylöitä. Mut mä kehräilen tässä vähän aikaa, katsotaan kohta miltä tää näyttää. Kohta alkaa olla tää pötkylästä kehrättykin yksisäikeinen lanka valmista. Pysäytetään hetkeksi, niin nähdään, että mitä eroa näillä on. Tässä on tosiaan tää pötkylästä kehrätty, eli rulaatsista kehrätty lanka. Näyttää tältä. Ja sitten meillä on täällä
tämä ditstickillä otettu yksisäikeinen lanka. Aika samannäköisiä on. Ehkä aavistuksen paremmin toi koirankarva erottuu tästä ditstickillä irrotetusta yksisäikeisestä langasta. Eli rulatsissa se ehkä pikkusen enemmän sekoittuu tonne muun kuidun joukkoon. Mutta seuraavaksi mä kertaan näistä kaksisäikeistä lankaa ja katsotaan sitten lopputuloksesta, onko näissä oikeasti eroa vaiko ei. Tässä on meillä nyt valmiit lopputulokset. Eli nämä on kerrattu nyt vaaleanharmaan yksivärisen kanssa. Ja tässä meillä on ditstickillä otettu kuitu, näyttää tältä. Ja tässä meillä on siinä pötkylänä otettu kuitu, eli näyttää tältä. Aika samannäköiset muuten, ehkä aavistuksen paremmin sillä ditstickillä otetussa kuidussa erottuu nuo koiran karvat. Eli jos haluaa, että ne tulee enemmän esiin, niin se on ehkä parempi vaihtoehto sitten siihen tarkoitukseen.